Tervetuloa perinteiseen NRI plus Chili-videoon. Ja kaikki varmaan taas tietää meidän joukkueet. Nää kohtaa joka vuosi uudelleen ja uudelleen. Niin. Mitäs meillä on voitos muuten, hei? Onks 1-1? Oh, 1-1 tilanne. Viimeksi oli kyllä kunnon koska mä söin niin paljon chili. Ja täällä meillä on chilejä. Täällä on niinku eri vahvuuksia. Tää iso punainen on miedoin, tai toi vihreä. Ja sitten keltainen. Ja sitten nämä punaiset on, niinku, jos ykköset kymppiin, niin seiskoja. Ja nämä on kymppejä. Ja nämä on kolmosen ja vitosen väliltä. No sen näkee taas sit kun syö noita. Niin. Ei ne tunnu yhtään sen helpommin. Ei. No niin. No niin. Otetaanko KPS kumpi koti? Otetaan aina KPS. No niin, yes. Käteen. Eikä on vieras ja sitten. Tai no en tiedä. Eihän tässä sinänsä ole. No ei, sit kun sä joudut syömään sen vittu yhden chilin, niin se on ihan sama, mikä oot sä koti vai vieras. Onko se sit taas, että maitoa voi vetää niin paljon kuin haluaa? Joo, maitoa saa vetää niin paljon kuin haluaa, koska se on aina sen parin chilin jälkeen se sääntö aina kumoutuu sen, ettei se joudu maitoa ruveta vuotta. Koska sitten käytännössä vaan hyötyy toiselle, jos toinen alkaa juomaan kesken pelin maitoa. Niin. Mä kyllä vittu avaan ton valmiiksi, ettei mun tarvitsisi läikytellä sitä pitkin pitäjiä. Otetaan, no saa ottaa minkä vaan, mutta mä veikkaan, että nää häipyy, nää kolme tästä ekana. No niin, let's go. Aloitetaan. Joo, miksi tänne tänne? Ei vittu, en mä näe tonne asti. Älä nyt ota tollaista tekosyyttä. Vittu, viimeksi taisit pistää heti alkuun maali. Hei, osaat sä pelaa tätä? Mun tuntuu jotenkin tiedä. Vähän hölmöltä. On tää jotenkin vaikeampaa kuin muissa määrissä. Ja eikö siis muutenkin niin kuin tuntuu, ettei pelannut 100 vuoteen? Niin. Oettingeri. Ja hoot. Ai niin, Oettinger nykyään täällä maalissa. Ykkösveskänä. No vittu. Ammattila. Ei vittu. Tämä on Ristolainen. No siihen jäi Ristolainen. Ylläri. Heiskasen pari on. Vittu, Heiskanen on nopea. Mitä vittua? Vittu tästä tulee. Mä niin arvasin jotenkin taas. Vittu, toi on nopea. Miks tää on näin iso? Niin, no vittu, mä viimeksi oksen sen tyyli, kun mä söin sitä. Mä en tiedä. Sitäkin on pitkä. Mä en tiedä, onko se pahempi kuin toi. Mä en muista. No, kumman vetäsit? Tää on nyt Chewisin näköinen. Pitääks nää vetää nyt kokonaan? Joo, mä vedin viimeksi. Joo, mä vedin viimeksi ihan tohon. Tai sanotaanko sellainen sitä tappia? Ei nyt ihan kokonaan, vaan siihen tappiin asti. Eli tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Mä nautin tästä. Mutta eikö ole, kun söisit vaan paprikaa? Hyvä, nyt mä vittu olen tässä alakohta. Voitit sä mut viimeksi 5-1 vai 5-0? No, onkin 4-1. Onko vielä tulista? Ei. Se on sit, kun se eka lähtee, niin sit lähtee. Kyllä mä sanoin, että sit kun sä pääset... Niinpä! Kyllä, sit kun sä pääset, niin se lähtee siitä. No sehän lähti nopeasti. Mä luotan punaiseen väriin, koska punainen on rakkauden väri. Kuvittelen, että syöt paprikaa, niin se on paha. Totta. Ei. Vittu tää iskee vasta nytte, kun... Ei vittu hikka. That you know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine. Musta tuntuu, että tuo punainen olikin aika paha. Tuo vihreä oli vasta tuon lopussa paljon pahempi. Ei, mitä? Vittu. Vittu, mä en pysty päähän. Vittu vaan kaduttaa nyt jo. Mitä vittua?
Mitä tää nyt on ihan vitusti? Miten tääkään niinku lähe pois? Tää on vittu sairas. Ei tää auta mitään. Ai vittu! Hirveet jälkipoltteet muutakin. Mikäköhän se oli? Tässä ei ole taas mitään järkeä. Mä aletaan tekee jotain kivaa. Eihän tästä tuu mitään vittu, jos tää eka oli jo tälleen. Mulla on varmaan pakko antaa sinua luovutus. Niin mä vähän veikkaan kanssa. Jännä. Ja vittu toi oli. Mä alkoi ihan ahistaa. Niin mä näin sun ilmeestä. Oho. Joo, eiköhän se ollut siinä. Se. Nyt on salattava. Sama juttu, että... Tän vuoden NRV oli tässä. Mä oon melkoinen luovuus, voit. Törkit, mä en pysty. Sun on pitkä tarina, että olette hyvä, että olette ollut paniikkikohtaukset ja muuta päälle. Silmästäni katkeli välissä. Mut ihan hyvin. Joo, tää taisi olla tässä sitten, että tota... Eli meikälle luovutusvoitto ja näin. Se on taas... Ensi kertaa. Näin kuvia tunnelmiin. Niin, se on joo. Joo.